Tervetuloa SM Duathlonin viralliseen kisainfoon. Tämä video toimii SM Duathlonin kisainfona, joten paikan päällä ei enää ole erillistä infotilaisuutta. Kisakanslia avataan kello 9 ja se on avoinna koko kilpailupäivän ajan. Kisakanslia sijaitsee osoitteessa Koulukatu 6. Kilpailupäivä on jaettu 3 lähtöryhmään aikaisempien vuosien tapaan. Kisapäivä alkaa avoimen sarjan sekä 17- ja 19-vuotiaiden lähtöryhmällä kello 11. Toisessa lähtöryhmässä kilpailevat juniorit ja heidän starttinsa on kello 13. Viimeisenä kilpailevat ikäsarjat ja kuntosarja ja lähtöryhmän ensimmäinen startti on kello 15. Lähdöt tapahtuvat porrastetusti kuvassa näkyvän aikataulun mukaisesti. Lähtöryhmien 1 ja 3. Ensimmäinen juoksuosuus on 5 kilometriä ja se juostaan 2,5 kilometrin lenkkinä. Juoksun lähtö tapahtuu Koulukadulta, jota pitkin juostaan noin 250 metriä. Tämän jälkeen siirrytään kevyen liikenteen väylälle, jota juostaan risteykseen saakka. Siitä reitti jatkuu Luonetjärventien suuntaisesti kevyen liikenteen väylää pitkin. U-käännöksen jälkeen palataan samaa reittiä, juoksureitti jatkuu vasemmalle rannan suuntaisesti, kunnes käännytään oikealle opasteiden mukaisesti ja mennään toiselle kierrokselle vaihtoalueen ja maalisuoran välistä väylää pitkin. Huomioikaa, että toisen kierroksen alussa juoksuosuus kulkee Koulukadun suuntaisesti kevyen liikenteen väylällä. Pyöräilyn jälkeen toisella juoksuosuudella lähtö tapahtuu kevyen liikenteen väylän kautta ja reitti kierretään vain kerran. Lähtöryhmien 1 ja 3 pyöräosuuden pituus on 20 kilometriä ja kierros ajetaan 10 kilometrin lenkkinä. Pyöräilyreitille lähtö tapahtuu kisakeskukselta ja pyörän päälle saa mennä Koulukadulla nouse pyörälle viivan jälkeen. Ensimmäinen käännös on oikealle Luonetjärventielle, jota pitkin ajetaan varuskunta-alueen ohi ja kääntöpaikka on Jyrkähkössä ylämäessä noin 5 kilometrin päässä. Toiselle kierrokselle lähdettäessä tulee ajaa sisäkautta ja sitten ajetaan sama 10 kilometrin lenkki uudestaan. Vaihtoon ajetaan ulkokautta Koulukadulle, jottei tulisi yhteentörmäyksiä. Nuorten eli lähtöryhmän 2 lähdössä ensimmäinen juoksuosuus on 1,5 kilometriä. Juoksun lähtö tapahtuu Koulukadulta, jota pitkin juostaan noin 250 metriä. Tämän jälkeen siirrytään kevyen liikenteen väylälle, jota juostaan risteykseen saakka, ja siitä reitti jatkuu Luonetjärven suuntaisesti kevyen liikenteen väylää pitkin. U-käännöksen jälkeen palataan samaa reittiä, kunnes juoksureitti jatkuu vasemmalle rannan suuntaisesti. Vaihtoalueelle käännytään oikealle opasteiden mukaisesti. Pyöräilyn jälkeen toisella juoksuosuudella reitti on noin 800 metriä. Reitin alkuvaiheessa juostaan Koulukadun viereistä kevyen liikenteen väylää pitkin ja käännytään oikealle Tervaskadulle. Tervaskadulta tehdään lyhyt kierto vasemmalle ja jälleen juostaan rannan kautta kohti maalialuetta. Nuorten pyöräreitin alkuosa on sama kuin aikuisten sarjoissa. Luonetjärven tiellä kääntöpaikka on kuitenkin aikaisemmin eli noin 3,5 kilometriä koululta. Pyöräreitin pituus on 7 kilometriä. Tässä on vaihtoalueen kartta. Juoksun lähtö tapahtuu Koulukadulta. Aikuisten sarjoissa ensimmäisen kierroksen jälkeen toiselle kierrokselle lähdettäessä juostaan vaihtoalueen ja maalisuoran välistä väylää pitkin, kunnes käännytään kevyen liikenteen väylälle. Huomatkaa, että toiselle kierrokselle ei mennä maantien kautta. Juoksun toiselta kierrokselta tulo vaihtoalueelle. Vaihtoalueelta siirtyminen pyöräosuudelle tapahtuu pyörää taluttaen nouse pyörälle viivalle asti, jonka jälkeen suoritetaan pyöräosuus. Pyöräilyosuudelta tultaessa noustaan pois pyörältä ennen laskeudu pyörältä viivaa, josta pyörä talutetaan vaihtoalueelle. Viimeiselle juoksuosuudelle lähdetään vaihtoalueen ja maalisuoran välistä väylää pitkin kohti kevyen liikenteen väylää. Kilpailijoille tulee yksi pitkä numerotarra, joka laitetaan pyörän satulaputken ympärille
ja lisäksi 2 pientä tarraa, jotka laitetaan kypärään. Kilpailunumeron tulee olla juoksuosuudella edessä ja pyöräosuudella takana. Numerolappua ei voi kiinnittää hakaneulalla paitaan, vaan tulee käyttää numerolappuvyötä tai kuminauhaa. Maaliin tultaessa numerolapun tulee olla edessä, jotta aika voidaan tarvittaessa varmentaa numeron perusteella videotallenteelta. 17- ja 19-vuotiaiden sekä avoimessa sarjassa pyöräilykengät, ajolasit, kypärä sekä muut pyöräilyvarusteet saa jättää valmiiksi pyörän päälle ensimmäistä vaihtoa varten. Muissa sarjoissa pyöräilyvarusteet tulee viedä valmiiksi vaihtoalueelle ja asettaa maahan telineessä olevan kilpailunumeron alapuolelle. Pyöräilykengät voivat olla kiinni polkimissa. Pyöräilyosuus on peesivapaa kaikissa lastensarjoissa sekä 17- ja 19-vuotiaiden sarjoissa ja avoimessa sarjassa. Peesikielto on siis voimassa tänä vuonna vain ikä- ja kuntosarjoissa. 11- ja 13-vuotiaiden sarjoissa pyörätyyppiä ei ole rajoitettu, mutta lisätankoja ei saa niissäkään käyttää. 11-, 13- ja 15-vuotiaiden sarjoissa tulee noudattaa erityistä varovaisuutta, koska sarjat ovat peesivapaita, joten kiinnitäthän huomiota jarrujen toimivuuteen. Peesivapaissa sarjoissa saa peesata samassa lähdössä olevia kilpailijoita. Eli naiset saavat peesata naisia, mutta aikaisemmin lähteneitä miehiä ei saa peesata, vaikka heidät ajaisi kiinni. Eri kierroksella olevaa urheilijaa ei saa peesata. Miesten 17 ja 19 sekä naisten 17 ja 19-vuotiaiden lähdöissä on 3 minuuttia välissä, eli kilpailussa voi tulla sellainen tilanne, että nopea naisjuoksija saa aikaisemmin lähteneitä miehiä kiinni. Silloinkaan ei saa peesata. Pyöräilyssä keskiviivan ylittämisestä seuraa hylkäys, koska vastaan voi tulla aeroasennossa pyöräileviä kilpailijoita. Keskiviivan ylittäminen on siis turvallisuussyistä ehdottomasti kielletty, ja jos siitä jää kiinni, niin seurauksena on hylkäys. Myös roskaamisesta pyöräosuudella seuraa rangaistus. Pyörän peesialue on 10 metriä pitkä, mitattuna edellä ajavan etupyörästä takana tulevan etupyörään. Peesikieltoa valvotaan tuomarien toimesta moottoripyörältä sekä liikenteen ohjauksessa. Kääntöpaikalla 10 metrin etäisyys edellä ajavaan voi alittua, koska vauhti voi hidastua. Tiet ovat 3 metriä leveitä ja rinnakkain voi ajaa ainoastaan ohitustilanteessa, eli peesikielto pätee myös sivusuunnassa. Jos kilpailijalle määrätään peesausrangaistus, se ilmoitetaan moottoripyörältä sinisellä kortilla sekä kilpailunumeroa huutamalla. Peesikieltosarjoissa peesauksesta seuraa peesausaikarangaistus, joka kärsitään penaltiboksissa vaihtoalueella. Pyöräilyosuus alkaa kisakeskuksen vierestä koulukadulta. Kilpailijan tulee nouse pyörälle viivan jälkeen siten, että jalka koskettaa maata vielä viivan jälkeen. Vastaavasti jalan on kosketettava maata ennen viivaa, kun tullaan takaisin pyöräilyosuudelta. Avoimessa luokassa rangaistuksena on aikasakko ja ikäsarjoissa tilanne tulee korjata, eli kilpailijan tulee palata takaisin ja koskettaa viivaa oikealla puolella. Pyöräilykypärän on oltava aina kiinni, kun pyörää kosketaan. Vaihtoalueen jälkeen sijaitsevan penaltiboksin kohdalla voi tarkistaa, onko oma numero taululla. Sakon suorittamatta jättämisestä seuraa hylkäys. Koulukatu ja Luonnetjärventie ovat liikenteeltä suljettuja, mutta siitä huolimatta joku autoilija voi tulla sulkujen läpi, eli muistakaa olla varovaisia. Mikäli kilpailun joutuu keskeyttämään, niin siitä tulee ilmoittaa lähimmälle toimitsijalle, joka infoaa oman alueensa esimiehiä. Näin saadaan tieto myös ajanottoon siitä, että joku on keskeyttänyt kilpailun. Kilpailussa on käytössä myös niin sanottu raatobussi, joka ajaa kilpailun jälkeen reitin läpi. Jos reitillä on vielä pyöräilijöitä niin pitkällä, ettei enää voi kävellä maalialueelle takaisin, niin raatobussi ottaa kyytiin. Hälytysajoneuvoilla on luonnollisesti tarvittaessa oikeus ajaa kilpailureittejä pitkin kilpailun aikana. Eli mikäli kuulet hälytysajoneuvon ääniä, niin on mahdollista, että ajoneuvo tulee kilpailureittiä pitkin. Kilpailun aikana ei saa käyttää minkäänlaisia kuulokkeita turvallisuussyistä. Mikäli kilpailuun liittyen herää kysymyksiä, voitte olla yhteydessä kilpailunjohtaja Marja Pursiaiseen tai ylituomari Kaisa Tirkkoseen. Tuomarille voi esittää kysymyksiä myös kilpailupäivänä ja hän on tavoitettavissa puoli tuntia ennen jokaisen lähtöryhmän ensimmäistä starttia kuuluttamopisteen luona. Tervetuloa kilpailemaan SM Duathlonin
Toivotamme kaikille onnea kilpailuun. Kiitos.